Kampuksen Dynamon kapteeni Mikko Kytölä. Karsintaturnaus Itävallassa meni erittäin muikeasti. Mitä joukkoja tällä hetkellä muuttanut treenaamisessaan tuon Itävallan turnauksen jälkeen? No sen turnauksen jälkeen itse asiassa ollaan hetki mentiin vähän lujempaa ja sitten nyt on ollut vähän isimpää tässä kun main round lähestyy. Muuten samoja juttuja ja koitetaan rakentaa, saada uudet pelaajat vielä paremmin sisään meidän systeemiin. Elikäs Itävallassa vastustajat oli pikkasen heikommasta päästä ja tällä kertaa Kroatiassa tulee aika kovia vastustajia. Minkälaisella asenteella joukkoja lähdössä nyt tuohon turnaukseen? No me uskotaan, että meillä on mahdollisuudet, että eka matsi kertoo paljon ja meidän pitää olla siihen henkisesti valmiita, että pelataan kotiyleisö edessä ja ollaan valmiina taistelemaan. Entä minkälaiset mahdollisuudet näet joukkueella Elite Roundille? No mun mielestä toi lohko on, vaikuttaa niin kuin etukäteen aika tasaiselta. Toki varmaan nämä muut joukkueet ei odota meiltä niin paljon, mutta se on vaan etu meille, että meillä on pieni yllätysasema siinä. Kiitos Mikko Kytölä. Kiitti. Christian Radin, Kampuksen Dynamo. The preliminary round was a blast for you. 5 goals. What are your feelings about that? I'm very happy about that. And I hope in main round I score maybe 5 or more goals for Kadu. And more important is that we go serious in first match and show them our hard work and serious work. Radin, you know some of the opponents. Yes, I played last year against this team, Novo Vrijeme, Makarska. And they have a very big heart and they have very good supporters and atmosphere in this hall. And I played with one player of them, Saša Babić. We play together in Mostar. And I can say he is a very good player. Thank you, Christian. Thank you. Nikola Vidakovic, you made one goal at the preliminary round. Now the opponents are much, much tougher. What do you expect the games will be? Yes, I scored one goal in Austria in preliminary round. And I tried to score more goals in Croatia, but opponents is very strong and seriously than Austria. But I try to help our team and I give 100%. Thank you, Nikola. Thank you.